Villakirjontaa varten hahmotellaan kuva ensin luonnosvihkoon. Sitten siirretään kuva kankaalle vaikka lasten vesiohenteisella piirustustussilla. Yksityiskohdat paikoilleen. Sitten aloitetaan kirjominen varsipistoin, joilla on hyvä tehdä pitkiä linjoja ja ääriviivoja. Varsipisto tehdään näin. Pistä neula edellisen piston puolivälistä sisään ja 2 piston päästä ulos. Palaa sitten jälleen taakse. Työtä on helppo kuljettaa mukana ja minulla se menikin melkein 2 viikkoa käsilaukussa. Kirjoin joka paikassa. Suuremmat pinnat kannattaa peittää laakapistoilla. Näin. Laakapistoista ei kannata tehdä liian pitkiä, vaan mieluummin 2 riviä vierekkäin. Tässä lisää laakapistoja lehtien reunuksiin. Harjoitus tekee mestarin. Käytä värejä mielisi mukaan ja päättele kaikki langanpäät nurjalle. Valmiin kirjontatyön voi höyryttää ennen ompelua tyynyksi. Täytä vanulla ja aloitakin sitten jo seuraavan työn suunnittelu.